Pakkaaminen maksaa. Pakkaamisessa pienillä asioilla on useasti suuri vaikutus. Niin kuin vaikka sillä, mitä kalvoa käytät kuormalavan käärimiseen. Yhden lavan käärimisen hinta lasketaan 10 senteissä, joten voisi kuvitella, ettei se kustannus tunnu missään. Mutta kyllä se vaan tuntuu. Kun käärit oikein, käärit rahaa. Tässä on kahdenlaista käärintäkalvoa. Perustuotetta ja uuden sukupolven kalvoa, joka on vähän kalliimpaa. Monelle halvempi laatu on itsestäänselvä valinta, mutta oikeasti kannattaa miettiä vähän tarkemmin, mitä laatua ostaa. Varsinkin jos käärit paljon. Halvin ei välttämättä ole edullisin. Kilohinta ei kerro koko totuutta, koska ratkaisevaa on, mitä yhden lavan kääriminen maksaa. Uusimpia kalvolaatuja kuluu yhden lavan käärimiseen peruslaatuja paljon vähemmän. Tuossa pyörii perustason kone mekaanisella jarrulla. Kalvokin on peruslaatua 20 myytä. Ja sitä kalvoa pitää kääriä tuollaiseen lavaan noin 14 kierrosta. Se on vakio, käytitpä mitä konetta tai kalvoa tahansa. Mutta se, miten paljon kalvoa kuluu, se ei ole mikään vakio. Perustason koneella käärittynä yhteen lavaan meni tämän verran kalvoa, eli noin 300 grammaa. Käärinnän hinnaksi tuli noin 60 senttiä. Tässä on sama kone, mutta uuden sukupolven 11 myyn kalvolla. Yhden lavan käärimiseen menee tässäkin noin 14 kierrosta, mutta ohuempaa kalvoa kuluu lähes puolet vähemmän. Kuten sanottu, valitettavan moni ostaa käärintäkalvon sen perusteella, mikä on kilohinta. Järkevämpää olisi laskea, mitä yhden lavan kääriminen maksaa. Kun käärittiin samanlainen lava paremmalla kalvolla, kalvoa meni lähes puolet vähemmän. Aikamoinen ero, niin kuin käärinnän hinnassakin, vain 50 senttiä. Alhaisemman kulutuksen myötä myös luonto kiittää. Näin halvemmasta kalvosta tulikin reilusti kalliimpaa. Näin rullaa vaihtamalla käärimme rahaa. Kannattaa jutella Telpakin kanssa, niin katsotaan yhdessä, miten parhaiten voidaan vähentää kuluja. Meiltä saat materiaalit, koneet ja ennen kaikkea asiantuntijapalvelut. Ota yhteyttä, niin optimoidaan teidän pakkaamisprosessit.